Fortnitein The Big Bang live-eventti on tapahtumassa tänä iltana 9 aikana, ja tässä videossa mä tuun kertomaan teille, että mitä siinä oikein tarkalleen tapahtuu. Meillä on liikattuna tosi paljon näitä juttuja itse tässä live-eventistä, mitä tapahtuu tämän live-eventin jälkeen, pääseekö pelaamaan Chapter 5 milloin, ja käydään myöskin vähän se noita Chapter 5 liikkejä, uusia on tullut nyt jälleen kerran, niin kerrotaan kaikkia näitä juttuja tässä videossa. Muuten pistäkää myös tykkäys tälle videolle, tilakkaa myös kanava, tiedä, että suuri osa teistä ei tätä kanavaa ole tilannut, sekä pistäkää myöskin tämän mun supporttikoodia Gargapas Fortnite, jossa oppii seuraa kerran, kun meitä Fortnite, vaikka et mitä ostaiskaan, tulla pistämään jengillä näitä patopasseja, kaikkia palkintokustumeita, käykää myös pistämässä, vaikka et mitään ostaiskaan, parasta paikkaa kuin mua täysin ilmatteeksi. Aloitetaan tosiaankin tästä, että mitä meillä on tapahtumassa tästä chapter 5:ssa, ennen kuin me mennään vielä tuohon itse liigattuun live-eventtiin. Elikkä meillä on tulossa tää Winterfest jälleen kerran tänä vuonna Fortniteen, siinä on noin 14 ilmaista palkintoa, ja näyttää, että tää Winterfesti on alkamassa jo heti, kun tää seuraava seasoni tulee, elikkä sunnuntaina. Mä veikkaan, että pääsee luultavasti pelaamaan näille servereille tossa noin 3-4 aikana iltapäivällä, jotain tämmös näin, mutta kun Fortniteissa tää live-eventti on, normaalisti niinku tulisi nää servut kokonaan downiin, tulee tää musta aukko mitä ikinä, niin silloin kuitenkin on pääsemässä pelaamaan ilmeisesti noita kreatiivimappeja. Ei mitään noita normaaleja Battle Royaleja, rankedia, niinku normaali tämmösiä Epicin pelimuotoja, mutta ilmeisesti ainakin jotkut nämä liikkaat sanoo, että pääsis pelaamaan tää Creative, niin se on ihan mukava. Itse nämä Winterfest, nämä ilmaiset palkinnot, mä veikkaan, että tulee tähän peliin noin 14 päivä, ja joka ikinen päivä sitten pystytään saamaan joku tämmönen ilmainen palkinto, jotain wrappia, mitä nyt ei ikinä, jotain tämmösiä vähän niinku ei niin hyviä palkintoja, ja sitten loppupuolella ainakin aikaisempina vuosina meillä on ollut, että on saanut 2 uutta ilmaista skinia myöskin, joten mä veikkaan, että tänä vuonna aika samanlainen. Eli tää Winterfesti kun alkaa, niin ekana just nää itemshop-jutut, tulee jotain jouluskinia, mitä ikinä, ja sitten pikkuhiljaa vähän sen myöhemmin meillä on tulossa noita ilmaisia palkintoja tähän Fortniteen. Ihan mukava, että Winterfesti jälleen kerran on tulossa, ja Fortnite tämmönen klassikko, mikä me nyt ollaan nähty vaikka kuinka monena eri vuotena. Muuten tästä chapter 5:sta meillä on kanssa tulossa uusia näitä mekaniikkoja, jotain pelimuotoja, itemeitä, totta kai tää Fortnite, ja yksi tämmönen mielenkiintoinen, joka meillä on näistä pelitiedostoista löytynyt, on, että meillä olisi jossain kohtaa ainakin chapter 5:sta tulossa tää wall running first person mode, hill scrambling, tää Lego-yhteistyö, se on tulossa niinku heti kun tää seasoni tulee, racing mode, se on tulossa pari viikkoa tän seasonin vaihtumisen jälkeen, festival music mode, ase attachmentteja kuulemma saattaisi kans vihdoin viime olla tulossa Fortniteen, nää junat, että tulisi Fortniteen, ja jotain muutakin kaikkea mielenkiintoista. Välttämättä nämä kaikki jutut ei ole tulossa heti saman tien, kun tää chapter 5 tässä tulee, koska totta kai tää chapter 5 itsessään tulee kestämään noin vuoden ajan, mutta joku noista jutuista me saatetaan olla näkemässä jo nytten, kun tää seuraava chapteri tulee meille pelattavaksi Fortniteissa sunnuntaina. Yksi tämmönen ensimmäisistä itemeistä oikeastaan ominaisuuksista, joka me saatetaan tähän peliin olla saamassa, on tämmönen wall kicking juttu. Se ei ainakaan näiden liikkaajan mukaan on niinku täysin automaattinen, eli sun pitää tehdä se niinku tavallaan manuaalisesti, vähän niinku nyt mitä sä klaimaat jotain näitä seiniä. On jonkin tyyppinen tommonen cooldowni tossa, ja mä ootan, että vähän miten tää tarkalleen jotain toimii, pystyykö sä rikkomaan jotain bildejä silleen, että sä potkaset yli jotain vihollisen seinää. En oo täysin varma, mutta ainakin noitten pelitiedosten mukaan jotain tämmöstä meillä olisi tulossa. Kanssa mä puhuin eilisessä videossa, että luultavasti me tullaan saamaan jonkinlainen junarata, junat tähän Fortniteen, kun tää chapter vaihtuu ja kun tää uusi mappi tähän Fortniteen on tulossa. Tässä vielä kuvaa siitä uudelleen, ja ilmeisestikin te pystyisitte käyttämään näitä junia aika hyvin tuohon rotateemiseen, ja jotain niin kuin näihin juniin liittyviä paikkoja myöskin sitten olisi jotain juna-asemia mahdollisesti tässä seuraavan seasonin mapissa. Tuo on pientä tuommoista spekulaatioa, eli älkää ottakaa niin kuin vielä ihan niin kuin satapinnasena, mutta kuitenkin jotain tuommoisia aika mielenkiintoisia juttuja on, ja toi mappi itsessään mä ootan, että kun sitä pääsee sitten pelaamaan, että kuinka hyvin se pelaa, se ei varmaan välttämättä ei ole niin hyvä kuin mitä tämä meidän OG chapterin seasoni, mitä me nyt ollaan pelattu edellisen kuukauden ajan, mutta saa nähdä sitten, kun tää itse mappi on tulossa tähän Fortniteen. Mä kanssa eilen näytin, että meillä on toi Battle Pass liigattuna seuraavalle seasonille. Tässä vielä vähän sen parempaa kuvaa, että mitä me toista Battle Passista voidaan olettaa näiden skinin puolesta. Itse Battle Passi luultavasti tulee maksamaan se 950 V-buksia, ja sitten totta kai, jos te niinku pelaatte sinne tier 100 asti, niin te tuutte saamaan jotain noin 1200 V-buksia sitten takaisin. Sekä kanssa, jos te omistatte ton Crewpackin, jos te vaikka nyt tänään ostatte sen, te tuutte saamaan niinku totta kai
tämän OG Seasonin Battle Passin, mutta myöskin toi seuraavan Seasonin Battle Passin, koska teillä on aina se nykyinen Battle Passi, mikä niinku tässä Fortniteissa on. Kanssa niinku Fortniteen on tulos just, että Peter Griffin nimenomaan näistä Battle Passiskineistä, niin voisi olettaa, että jossain kohtaa on tulos jotain muitakin tämmösiä Family Guy Fortnite-skinejä. Mut mennään tuohon itse live-eventtiin, eli niinku sanottu, niin se on tapahtumassa tänä iltana, nytten 9 aikana. Mä tuun siitä myöskin tottakai striimaamaan, ja tässä on aika paljon näitä eri liikkejä, että mitä niinku eri niinku tämmöisiä vaiheita tässä live-eventissä on. Ja tää on meidän ensimmäinen kunnon live-eventti Fortniteissa noin 2 vuoteen. Silloin kun meillä oli tää Fracture-eventti, niin se oli tavallaan tämmönen niin sanottu social-eventti, eli se ei ollut tarkalleen ottaen niinku live-eventti. Ja silloin kun tää Fracture-eventti oli, niin mä ainakin olin aika pettynyt, koska sä käytännössä niinku et itse ollut niinku osana sitä live-eventtiä, sä menit vaan niinku metsästämään, hunttaamaan, etsimään jotain juttuja siitä itse mapista ja pystyi sitä pelaamaan, mutta se ei ollut niinku tämmönen kunnon niin sanottu live-eventti. Tää live-eventti itsessään, kun tää nyt on tapahtumassa, niin se kestää noin 15 minuuttia, ainakin näiden PlayStation niinku liikkien mukaan, PlayStation tuolta mistä Storesta ollaan tommonen info löydetty. Muuten näitä eventtivaiheita ensimmäisenä totta kai on, että tää raketti on lähtemässä tuolta Dustilta ylöspäin, vähän niinku mitä meillä oli just tää toi aikaisemmin end-eventti, mutta tää eventti on niinku paljon isompi ainakin pelitiedostojen mukaan, mitä meillä on ollut nämä aikaisemmat live-eventit tässä Fortniteissa, 1.5 gigaa, eli suurin piirtein niinku jotain 2-3 kertaa isompi vähintäänkin niinku näiden pelitiedostojen mukaan, mitä meillä on ollut aikaisempi isoin eventti, mitä Fortniteissa on ollut. Tää kakkosvaihe on vielä kysymysmerkkinä, kolmantena ilmeisestikin meillä olisi jotain niinku tämmöstä racing game mode, mitä niinku Fortnite on tullut seuraavalla seasonilla, vähän niinku jotain pientä semmoista tiisaamisjuttu, Lego-pelimuoto vähän tiisaamista ja sitten myös tätä music niinku tätä tiisaamista ja sitten toi kutosvaihe on vielä kysymysmerkkinä. Eminemi on olemassa osana tätä live-eventtiä, onko se sitten niinku nimenomaan tuossa Phase 5:ssa vai onko se jossain niinku tässä 2:ssa, 6:ssa, en ole ihan täysin varma, mutta kanssa me ollaan tuossa live-eventissä nimenomaan menossa niinku näistä faceista, tasoista, niinku vaiheista toiseen nimenomaan näillä reality-strandeillä, mikä myöskin on tuossa lobby-taustalla, eli kun te meette niinku tavallaan siinä live-eventissä tavallaan paikasta toiseen, niin te meette noitte itse niinku viivojen kautta tavallaan niinku sinne aina seuraavaan vaiheeseen. Se pitäisi olla ihan mukava, ja kanssa me ollaan saatu Epiciltä muutama tämmönen virallinen tiiseri vähän tästä live-eventistä. Näyttä vielä ihan hirveän paljon ei kerro, paitsi just tää, että varmistaa ensinnäkin sen, että meillä on olemassa tuossa Fortniteissa nyt tässä live-eventissä ekana vaiheena nimenomaan tämän rakettijuttu, ja tässä myöskin näkyy vähän sen näitä eri juttuja, mitä pelitiedostoista ollaan löydetty. Sekä tässä kanssa näkyy vähän sen, että niinku tosta live-eventistä niin sanottua gameplaytä. 90% noista jutuista on vielä kryptattuja, mutta tosi niinku näkyy just, että me ollaan niinku tosi paljon paikoista niinku toisenlaisissa, mitä ikinä. Noista kuvista vielä hirveästi mitään niinku selvää ei saa, mutta datamainajat on niinku onnistunut noitosta löytämään, että me tullaan olemaan monessa eri tämmöisessä paikassa. Kanssa, niin kuin sanottu, niin ilmeisesti silloin, kun tämä live-eventti on sitten ohi, me ei päästä pelaamaan mitään normaaleja näitä Epicin pelimuotoja tai Zero Buildia, normaali tämmöistä Battle Royale, mutta joidenkin liikkeen tai spekulaatioiden mukaan me pystyttäisiin mennä pelaamaan silloin jotain creative mappeja. Ihan mukava, ehkä Epicille kanssa niin kuin tapa tavallaan promoo vähän sen enemmän näitä creative mappeja, ja Epic on kanssa kiinnittänyt niihin paljon enemmän tuota huomiota nyt viime aikoina, viime kuukausina, edellisen vuoden aikana. Ja itse toi Chapter 5:n downtime, että milloin enää ei pystyisi pelaamaan, on luultavasti alkamassa tuossa sunnuntaina 11 aikana aamulla. Silloin ei pysty pelaamaan sitten yhtään mitään, kun servut on kokonaan downissa muutaman tunnin ajan. Mutta jos haluatte mennä vielä pelaamaan live-eventin jälkeen huomisaamuun asti, niin pystytte ilmeisesti pelaamaan. Toi ei ole 100% varma, mutta toi on ihan semmoinen looginen ainakin omasta mielestä, että olisi ihan kiva, että pääsisi pelaamaan jotain noita grevu-mappeja sitten silloin, kun normaali Battle Royale ei pysty menemään pelaamaan. Mutta ei, se oli tää video aikalla tässä. Pistäkää ihmeessä tykkäys, tilakkaa kanava, käykää pistämässä tuon mun support-koodia karkeampi Fortnite Itemshopiin, arvostaa suuresti, mutta se oli siinä. Kiitos katsotte ja näkyy ensi kerralla. Moikka!